Huomenta, welcome. Tämä on Market Hypen toinen osa datavetoisen markkinoinnin webinaarista. Tervetuloa kaikki. Again, a small disclaimer for anyone logging in. Not understanding Finnish, sorry to disappoint you. This webinar will be held in Finnish, but you can find other webinars in both Swedish and Finnish on our website. So sorry if language is a barrier for you just this morning. Och samma sak på svenska. Idag drar vi snacket på finska, men ni får gärna gräva i skattkammaren på våra webbsidor. Där finns mycket svenskspråkiga inspelningar och också inspelningar på engelska att titta närmare på. Allt är redo att ladda ner. Mutta tänään tosiaan suomeksi vedetään ja tässä webinaarin alustuksessa ensin pienet esittelyt ja katsauspäivän agendaan ja Market Hypen toimintaan, niin tiedetään mistä keskustelu lähtee. Ensin meistä muutama sana. Oma nimeni on Johanna Welander, olen Market Hypen kehitysjohtaja täällä Suomessa. Tausta on kulttuurin ja bisneksen rajapinnassa monessa ihanassa tuotannossa ja toiminnossa olen saanut olla mukana. Ja vieraana tänään on Tanssintalon ja Zodiacin viestintäpäälliköt Saara Oranen ja Pia Ahonen. Tervetuloa molemmille. Kiitos. Olette molemmat Market Hypen käyttäjiä. Lämpimästi tervetuloa tänään. Ja aiheena tosiaan on tänään katsoa nimenomaan siihen datavetoisen maailman käytäntöihin ja mitä kokemuksia teillä on. Palataan siihen hetken päästä. Me ollaan siis suorassa lähetyksessä nyt näin joulukuun alussa jouluisesta Helsingistä, Sofia Helsingin tiloissa Senaatintorin kupeessa. Täällä kuuluu ehkä hämärästi vähän joulumusiikkia meidän aulasta, mutta luulen, että pelkkä data kuuluu täällä huoneessa ja linjoille. Aiheena siis datavetoinen markkinointi tänään käytännössä ja käyttäjäkokemusten kautta. Eli edelleen, miten datalla voidaan ymmärtää asiakkaita paremmin ja siten tehostaa elämystemme markkinointia. Ottakaa se kuuluisa kuppi kahvia tai muuta, joka lasiin mahtuu ja nauttikaa tämmöisestä aamun aloituksesta. Meidän chattimme on auki ja niin kuin myös viime viikolla, niin minulla on taustavoimina omat ihanat kollegat Ruotsista. Tänään täällä Helsingissä tosiaan, eli Matilda ja Karoliina avustavat chatissa, joten jos tulee jotain kommentoitavaa tai kysyttävää, niin please kysykää ruotsiksi tai englanniksi, kiitos. Ja me voimme myös palata myöhemmin kysymyksillä, jos joku asia erityisesti askarruttaa tai mietityttää. Webinaari nauhoitetaan tälläkin kertaa ja linkki toimitetaan tämän tapahtuman jälkeen. Ja tosiaan niin linkkejä saatavilla myös meidän verkkosivuilta myöhemminkin. Me mennään ensin vähän niin kuin viime viikon aiheisiin. Tässä on läsnä sellaisia osallistujia, jotka osallistuvat myös viime viikolla ja sitten läjä uusiakin. Niin kerrataan kuitenkin pääviestit lyhyesti ennen kuin sitten käydään itse keskustelun kimppuun Pian ja Saaran kanssa. Mutta ihan ensin yleisökysymys olisi mielenkiintoista kuulla seuraajilta, mitä itse koette, että auttaisi teidän datavetoisen työnne. Eli mikä olisi hyvä tuki teille. Varmaan ei ole yhtä tiettyä vastausta tähän kysymykseen, mutta pieni scan the room-tyyppinen kysymys, mitä teitä auttaisi eteenpäin. Meillä on 5 vaihtoehtoa ja Pialle Saaralle, jotka eivät välttämättä näe näitä kysymyksiä, niin esimerkiksi, että työkalut puuttuvat, voisi hyötyä paremmista työkaluista tai että aikaa olisi hyvä saada lisää, se on varmaan kaikille tuttua, niin tämä ei ole myöskään mikään joko tai, mutta ehkä juuri nyt, niin mikä asia korostuu, mitä kaipaisi itselleen tai että pääsisi helpommin datan käsiksi tai että tarvitsee parempaa dataa tai vinkkejä päästääkseen alkuun. Ehkä sulla on jo hyvä kokonaiskuva, etkä tarvitse yhtään mitään tai et oikein tiedä mitä vastata, niin sillekin löytyy vaihtoehtonsa.
We have a question for the audience. We will keep it rolling. You will keep it rolling. Yeah. Anything we can see there? Is there spreading out? Yeah. I think we can recognize ourselves in all the answers. We will look at the statistics later. Kiitos. Kun vastaat, niin meille muodostuu myös parempi kuva siitä, että kuka osallistuu tänään. Kerrankin tunnen teistä jo tässä vaiheessa. Monet teistä ovat tuttuja, mutta on myös uusia tuttavuuksia siellä toisessa päässä, niin pieni semmoinen alustus myös MarketHypen lähtökohtiin. Mehän lähdemme tästä datavetoisuudesta ja palaamme erityisesti tapahtuma-alan puolesta. Ja meidän lähtökohta on myös, että tämä datavetoisuuden tulisi olla helppoa. Koko alustamme on siis lähtenyt siitä, että keräämme meidän käyttäjille datan eri kolkista yhteen niin, että se on teillä käyttäjillä sitten käytettävissä. Koko ajan puhumme vähän myöhemmin näistä datalähteistä, että tietty tavallaan rajaus on meidänkin kohdalla sen datan suhteen, mutta data kerätään yhteen, me siivoamme datan käyttäjämme puolesta, me rikastetaan dataa, tuodaan siis lisää tietoa kontakteista järjestelmään ja alustalle seurattavaksi ja päivitettäväksi myös niin, että ei tarvitse itse huolehtia kontaktien ja datan laadun tavallaan päivitettävyydestä. Ja sitten iso pointti on yhdistää tämä data eri työkaluihin, jotka ovat arjessa käytössä. Eli meillä on markkinoinnin työkalupakki, joka puhuu tämän siivotun datan kanssa koko ajan. Me korostamme automaatioiden merkitystä, koska automaatiot auttavat meidät perusviestinnässä sitten niin kuin viestimään ilman, että aina pitää sitä viestiä itse naputella. Ja sitten on sitä jatkuvaa analytiikkaa tarjolla, eli milloin vaan voi käydä katsomassa, että miten omat segmentit käyttäytyvät tai mitä se data meille kertoo. GDPR on iso lisähyöty, eli MarketHypen alusta pitää huolen markkinoinnin suostumustasoista automaattisesti, eli aina kun viestii jotakin, niin tiedämme ja alusta osaa valita oikeat vastaanottajat sitten, jotka kuuluvat tämän markkinointiviestinnän piiriin. Ja asiakastukea on saatavilla. Me tehdään myös havaintoja ja kerätään raportteja eri aiheista ja korostetaan myös yhteisöllisyyttä nyt näin linjoilla, mutta Pohjoismaissa on laaja käyttäjäverkosto ja pyrimme myös tapaamaan asiakkaita ja tuomaan heitä yhteen. Meillä on pieni verkosto Ruotsissa, joka tapaa säännöllisesti ja vertaa MarketHypen-käyttäjäkokemuksia keskenään. Osallistumme siihenkin välillä sparrausmielessä, mutta katsotaan, mitä täällä Suomen päässä sitten kehittyy nyt, kun ollaan suhteellisen uusia täällä. Se meidän lähtökohdista, mutta seuraavaksi pieni katsaus viime viikon pääviesteihin ja voitte katsoa webinaarin kokonaisuudessaan halutessanne, mutta pienenä yhteenvetona niin kävimme läpi tapahtuma-alan haasteita ja miten datavetoisesti toimimalla nämä haasteet voivat kääntyä myös eduiksi. Eli korostimme sitä, että tunne asiakkaasi, optimoi asiakastuntemuksesi ja tee oikeita asioita kohdistetusti, niin kaikki hyötyvät. Tässä oli esimerkkinä muun muassa sitä, että alalla tietysti tapahtumat eivät ole fyysisiä tuotteita ja kävijän omat odotukset ja kokemukset vaikuttavat siihen kokonaiselämykseen. Eli hyvä viesti meille viestinnän markkinoinnin ammattilaisilla on tietysti se, että omalla työllä on merkitystä. Palveluviestien ja tarinankerronnan merkitys korostuu ja kun kerää ja tulkitsee ja käyttää asiakasdataa, niin voi myös kasvattaa odotuksia ja sitouttaa paremmin. Puhuimme siitä, että osto ja kulutus tapahtuu eri aikoina, eli yleisesti ottaen niin liput ostetaan etukäteen ja sitten elämys tapahtuu joko
lyhyemmän tai pidemmän ajan päästä. Siitäkin puhumme myöhemmin vähän enemmän. Tuotanto tai tapahtuma on ajallisesti rajoitettu ja markkinoinnin ikkuna saattaa olla aika lyhyt sekin. Mutta se aikaikkuna, mitä ikinä onkaan, niin voidaan myös käyttää hyvin, jos ymmärtää asiakkaan lähtökohtia, eli rakentaa suhdetta sen noutoajan ajaksi ja personoida viestejä asiakkaan lähtökohtien mukaan. Sitten puhuimme resursseista ja siitä, että niistä on valitettavasti usein pulaa, ja tämä on ihan siis rankkaa arkea tietysti monelle, että ei ole aikaa, ei ole rahaa eikä ihmisiä. Ja tämä kuitenkin kannustavana viestinä kaikille niille, jotka miettivät sitä omaa datavetoista matkaansa, niin jos sitä dataa pystyy hyvin käyttämään, niin silloin pystyy paremmin myös tekemään oikeita asioita, eli siirrytään sitä mutuvetoisuudesta datavetoisuuteen. Ja kun siihen pyrkii, niin tietysti tiettynä haasteena voi olla se, että sitä asiakasdataa on hirveästi, sitä on eri paikoissa ja sen koetaan, että seuranta saattaa olla vaikeaa ja hidasta. Ei pääse itse käsiksi, se ehkä asuu jossain muualla, pitää olla joku audienssi, että saa sen datan irti, mutta hyvä uutinen ainakin meidän mielestämme on se, että se data on mahdollista kerätä, seurata ja aktivoida, ja siitä aiheesta tässä on lisää tänään. Datalähteistä ja datavetoisuudesta keräsimme yhteen nyt esimerkkejä siitä, mitä tapahtuma-alalla on tyypillistä, mistä se data tulee. Ja datavetoinen markkinointi tosiaan oli sitä, että me kerätään oivalluksia tästä datasta ja hyödynnetään sitä myös päätöksenteossa ja markkinointitoimenpiteissä. Ja tämähän ei ole mikään on-off-tila tai joko tai, että joko tehdään tai ei tehdä. Suurin osa varmasti käyttää dataa jossain määrin. Ja tämä on kehittyvä prosessi. Siitä mekin ollaan puhuttu paljon, että koko ajan oppii jotain uutta tai oppii hyödyntämään tai oppii oivaltamaan uusia asioita ja sitten myös käyttää niitä omassa arjessaan. Ja se on tietynlaista myös testausta, että mikä toimii, jos näkee jotakin, niin mitä on tehnyt hyvin ja missä on petrattavaa. Näin. Ja Market Hypeista kun puhuu, niin erityisesti kun datalähteitä on monenlaisia, niin ehkä hyvä tietää tavallaan, että mikä se meidän skouppi on. Erityisesti kun data on laaja käsite, niin me pystymme laajasti seuraamaan muun muassa nämä kellastetut kohdat tässä. Eli kävijä- ja ostodata on hyvinkin laadukasta ja tarkkaa ja sitten tavallaan, että miten kun tehdään segmenttejä tämän datan pohjalta, niin seurattavuus, että miten segmentit käyttäytyvät. Ja sitten sillä lisätiedolla, joka me haetaan ulkoa sisään, niin antaa paljon uusia ulottuvuuksia ja käyttäjille ymmärrystä omista kontakteistaan. Niin tämä on se Market Hypen skouppi, ja siitä siis lisää tänään. Eli seuraavaksi siirrymme tämän aamun vieraiden esittelyihin ja kokemuksiin. Saara ja Pia, jälleen lämpimästi tervetuloa. Aloitamme pienellä yleiskatsauksella, eli saatte vuorotellen kertoa omasta toiminnastanne. Ja olette molemmat siis tanssialan edustajia, mutta toimintamallit eroavat toisistaan. Niin olette varmaan monelle tuttuja ihan henkilökohtaisestikin, mutta aina hyvä saada semmoinen omin sanoin pieni alustus siihen, että mikä se teidän toimintaympäristönne on. Niin aloitetaan nyt. Saara on tässä Tanssintalon edustajana ekana ainakin muun kuvassa, niin aloitetaan. Joo, huomenta vaan munkin puolesta. Tuli jo hirveästi paljon kaikkea hyvää asiaa. On varmaan semmoinen slow mode myös, kun jos kelaa niin tätä uudestaan tätä webinaaria, niin ehkä vähän hitaammin. Mutta joo, toimin siis tosiaan viestintäpäällikkönä Tanssintalolla. Tanssintalo on siis tanssille omistettu esitys- ja tapahtumatila ja semmoisena niin ensimmäinen ja ainoa laatuaan Suomessa, että keskitytään tosiaan tanssiin, mutta meillä on hyvin niin kuin monimuotoisesti myös muuta kulttuuritapahtumaa, että on esimerkiksi konsertteja, klubeja ja elokuvanäytöksiä ja sitten tanssii hyvin niin kuin monista eri lähtökohdista, että ollaan kaiken tanssin talo, että paljon taidetanssia, mutta sitten myös esimerkiksi kilpailuja ja näytöksiä myös harrastajat pääsee esiin.
Mutta ehkä, että voisi niin kuin menemättä syvemmälle, niin ihan pari sanaa meidän toimintamallista sanoa, kun se kehystää ehkä vähän tätä tämän päivän aihetta, että me toimitaan siis semmoisena tilapalvelu- ja alustatoimijana, eli ei itse tuoteta meidän niin kuin ohjelmistoa tai sisältöä. Että esimerkiksi Zodiac on yksi meidän ohjelmakumppaneista, on 4 ohjelmakumppania, ja sitten on muuten ohjelmatoimijoita, jotka tuo tapahtumat ja esitykset meille, ja sitten tarjotaan esimerkiksi niin kuin viestintäpalveluja ja myös lipunmyynnin välitystä, ja iso osa ottaa lipunmyynnin meidän kautta, mutta sitten esimerkiksi ohjelmakumppanit tekee itse lipunmyyntinsä, vaikka meillä on sama järjestelmä, niin se vaan tietysti niin kuin vaikuttaa siihen paljon, että mitä dataa meillä on käytössä ja miten me sitä hallinnoidaan. Että ehkä se on niin kuin yksi hyvä pointti tuoda tähän, ja myös se, että meillä se aina ehkä viestinnän markkinoinnissa, niin ei aina se konkreettinen myynti tai se ostotapahtuma ehkä ole se päätavoite, koska se ei ole niin kuin meidän lipunmyyntiä. Mutta joo, että ehkä tälleen lyhykäisyydessään Tanssintalo siis avattiin vuoden 2022 alussa, ja rakennus myös valmistui silloin, ja koko organisaatio aloitti silloin, eli 4 vuotta on toimittu, että silleen hyvin niin kuin uusi ja tuore organisaatio, ja koko toiminta on ihan uutta, ja toimintamallikin on aika niin kuin spesiaalis Suomen kulttuurikentällä, että silleen ollaan hyvin semmoisessa niin kuin kehitysmoodissa koko ajan, myös tämän päivän aiheen suhteen. Ja Market Hype on ollut teillä käytössä Parisen vuotta, vajaa 2 vuotta. Joo. Että on ollut sitä ennen alustaa ja jälkeen, mutta kuitenkin te olette aika nopeasti tullut onboarding-asiakkaaksi ja näin. Joo, mielenkiintoista. Sulla on tietysti itsellä pitkä tausta ja oma ammattimainen elämä ennen Tanssintaloa. Joo, siis olen toiminut hyvin paljon kulttuurialalla ja tapahtuma-alalla, että sitten myös kirjakustantamoissa, tai että kirja-ala on niin semmoinen toinen branchi, mutta sitten hyvin paljon festivaalien parissa ja sitten myös yrittäjänä pitkään töitä, että sanotaan, että se pienten toimijoiden toimintalogiikka on myös hyvin tuttua siitä yrittäjyydestä itsellä. Joo. Kiitos esittelystä ja palammekin teidän juttuihin, mutta seuraavaksi Pia, jos kerrot. Joo, hei, huomenta vaan kaikille. Olen tosiaan Pia Ahonen ja toimin Zodiac Uuden tanssin keskuksen viestintäpäällikkönä. Ja Zodiac on taas sitten puolestaan tämmöinen niin kuin erityisesti nykytanssiin ja nykykoreografiaan keskittyvä tuotantotalo ja teatteri. Ja meidän toimintamalli on sellainen, että me työskennellään freelance-taiteilijaryhmien kanssa, ei edes niin kuin vakinaistuneiden tanssiryhmien, vaan ihan niin kuin työryhmäproduktiokohtaisten työryhmien kanssa, jos on freelance-taiteilijoita. Ja me osatuotetaan 8-9 kantaesitystä vuodessa, ja sitten me myös järjestetään kerran vuodessa tämmöinen kansainvälinen pieni festivaali, joka on ensi vuoden osalta juuri eilen julkistettu. Ja me tosiaan ollaan näistä Tanssintalon 1/4 ohjelmoista kumppanista, eli tarkoittaa sitä, että me niin kuin tuotetaan säännöllisesti joka vuosi tietty määrä meidän näistä toiminnasta niin Tanssintalon tiloissa. Ja me itse asiassa me ollaan siis naapureita, me toimitaan molemmat tuolla kaapelitehtaalla Ruoholahdessa. Eli että meillä Zodiacilla on ollut siellä vuodesta 1997 jo oma pieni studionäyttämö. Ja sitten tosiaan niin kuin Tanssintalon tiloissa tuotetaan 1 tai 2 esitystä. Ja esimerkiksi nyt tästä 26 Sivuaskel-festivaalista meidän 6 maksullisesta tapahtumasta poikkeuksellisesti 5 on Tanssintalon tiloissa ja vaan 1 siellä omalla näyttämällä. Se on vähän tämmöinen poikkeuksellinen. Mutta tosiaan Zodiac, niin kuin sanoin, niin 97 syksystä alkaen on toiminut tämän tyyppisellä niin kuin toimintamallilla. Ja meillä on niin kuin meidän yleisöt on semmoisia, että meillä on aika semmoinen nuori yleisö. Että esimerkiksi jos yleisötutkimuksissa on verrattu vaikka teatteriyleisöön, niin meillä on semmoinen 25-45-vuotiaita suht korkeasti koulutettuja naisvaltainen yleisö, mutta myös hyvin vahvasti tämmöinen kulttuuri- ja taideala edustettuna meidän yleisössä. Joo. Niin ehkä mä voisin tuohon täydentää, että pätee osin myös meihin, mutta ehkä just yleisöprofiilissa sen verran, että just sen takia, kun meillä on niin monimuotoista se ohjelmatoiminta, niin meillä on myös hyvin monimuotoinen yleisö. Että meillä on niin kuin
tosi paljon erilaisia yleisöjä riippuen siitä, että minkälaista tapahtumaa on. Esimerkiksi lapsiperheet on tosi iso kävijämäärä, koska meillä on Tanssiteatteri Hurja Ruutin tuottamana niin, useamman kuukauden iso talvisirkus, niin se tuo niin kuin hyvin paljon esimerkiksi lapsiperheitä, jotka ei välttämättä ehkä muuten niin kuin meidän muun vuoden ohjelmistossa niin näy. Ja sitten just se, että tiedetään myös, että ehkä meilläkin on niin kuin verrattain nuorta niin kuin ehkä muihin isompiin kulttuurilaitoksiin verrattuna, mutta tämä on myös semmoinen niin kuin tämän päivän aiheen ehdottomasti yksi niin kuin kehityskohde meillä, että halutaan niin kuin päästä paremmin käsiksi siihen, että ymmärtää vielä paremmin yleisöä ja ketä meillä oikeasti käy ja myös miten ne liikkuu eri tapahtumien välillä. Ja se on niin kuin tosi kiinnostavaa, että miten me oikeasti päästään syvälle siihen, että minkälaisia eri yleisöjä meillä on ja ketkä tulee just meille ja ketkä tulee niihin tapahtumiin, että myös niin kuin brändiin kiinnittymisen kannalta, niin nämä on ehkä sellaisia teemoja, mitä me niin kuin kovasti pohditaan. Joo, kiitos esittelystä ja tässä vaikka te nyt olette aika lähellä toisianne, niin tietysti kun me puhumme elämystapahtuma- ja elämysalalta, niin eihän se mikään homogeeninen ryhmä myöskään ole, mutta siinä korostuu tietysti tämä yleisösuhteen rakentaminen ja tietyt lainalaisuudet ja arjen seikat, johon Market Hype on yrittänyt tarttua kiinni, mutta sitten koko eroja on ja onko venue tai itse tuottava vai jotain siitä välistä ja onko minkä kulttuurialan edustaja, niin vaihtelevuutta tietysti on. Mutta yleisö on keskellä ja sanoit vielä, että yleisöjä, niin sekin on hyvä muistaa, että pointtinahan on tässä, jos miettii, että kuka se yleisö, mistä se koostuu ja sekään ei ole mikään homogeeninen ryhmä. Ja kun puhumme tästä datasta, niin se perustuu tietysti suurimmalta osin Market Hypessa ostodataan, koska lipun myyntijärjestelmä on se suurin lähde datalle, mutta sehän tarkoittaa myös sitä, että siinä kohtaa niin se data perustuu siihen ostajan tietoihin. Ja nyt on mielenkiintoista. Nyt syksyllä on tullut, ehkä ette ole vielä ottaneet käyttöön tämän niin kuin lifestyle-data-ulottuvuuden Market Hypessa, joka kertoo tarinaa myös siitä, että missä se ostaja, missä ympäristössä ja kontekstissa se ostaja toimii. Että onko perheellinen, onko perheessä lapsia esimerkiksi, että onko tämmöinen talvisirkusrieha. Se on ihana, se on varmaan kaikille mielenkiintoista, vaikka ei olisikaan lapsia, mutta tavallaan, että onko tarjolla nyt jotakin, joka olisi tälle tietylle henkilölle mielenkiintoista, koska se konteksti on tämä laajempi ja siitäkin tuli vaan tuossa mieleen. Saimme kuvan nyt siitä omasta toimintaympäristöstänne, niin jos me katsotaan tarkemmin sitä teidän omaa tonttianne, että miten viestintää, miltä se teillä näyttää ja mikä korostuu joko strategiassa tai kanavassa tai mitä nyt haluatte tuoda esiin siinä kohtaa, jos Pia haluat vähän valottaa. Joo, meillä aika voimakkaasti niin kun korostuu ehkä just johtuen siitä, että kun ollaan nykytanssin niin kun kentällä, niin se on just tämä niin kun tietyt niin kun resurssiasiat niin kun rajoittaa jossain määrin esimerkiksi sitä, että meillä vaikka tämmöinen niin kun perinteinen niin kun printtimainonta ei ole koskaan ollut kovin iso, koska se on niin kun suhteessa niin kun meidän käytössä olevan budjettiin aika iso satsaus, niin ollaan niin kuin hyvin voimakkaasti oltu niin kuin sosiaalisen median kanavien varassa ja sitten toisaalta niin kuin oman niin kuin tällaisen uutiskirjetilaaja porukan viestinnässä, mutta nyt myös niin kuin, nytten lisääntyen viimeisten parin vuoden aikana, kiitos Market Hypen ehkä erityisesti, niin tavallaan sen niin kuin semmoisen niin kuin muun suoramarkkinoinnin, sähköpostimarkkinoinnin niin kehittäminen on niin kuin noussut tosi niin kuin tärkeäksi asiaksi. Mutta sitten meillä on kuitenkin tämmöinen perinteinen asia kuin tietenkin omat verkkosivut ja sitten ihan painettu kausiesite, joka on niin kuin meillä sitten semmoinen ympärivuotinen ikään kuin kaupunkinäkyvyyselementti myös, että sen takia on siitä pitänyt huolen, että meillä on siihen monen vuoden aikana hiotut jakelukanava, niin kuin lista, että mihin sitä jaetaan, niin se on usein semmoinen, että naapuriorganisaatioista on useastakin kyselty, että kuka teille tekee jakelun, kun teidän esitettä on joka paikassa. Niin se on semmoinen meidän tärkeä tällainen omaisuus, mikä meillä on, mutta se on, että sillä tavalla meiltä on puuttunut ihan siis niin kuin tavallaan toiminnan volyymista, niin kuin budjetista johtuen, niin tämmöinen niin kuin
laajempi vaikka aikakauslehtimainonta tai tämän tyyppinen, joka voisi olla niin kuin tehokasta, niin sitä meillä ei niin kuin kauheasti ole pystynyt vaan olemaan. Ja teillähän ehkä mainitsikin tuossa esittelyssä, mutta sulla on pidempi tausta Zodiacissa ja oli pidempi aika tämmöinen ennen Market Hypea jälkeen. Niin mä olen ollut 12 vuotta, mä olen ollut nyt Zodiacissa mutta sama meillä on tämä, otettiin samaan aikaan itse asiassa Tanssintalon kanssa käyttöön Market Hype, että meillä on yhtä pitkä tämä kokemus siitä käytöstä. Joo. Ja yleisesti teillä on semmoinen ihailtavan nuorekas, jos nyt tavoittelee sitä nuorta yleisöä, kaikki eivät korostu vähän eri tavalla eri organisaatioissa, mutta mekin ollaan puhuttu siitä, että just viestintästrategia tässä on niin päivitystä tulossa ja näin, niin sehän on prosessi, joka elää ja sitten miettii, että mitä on nyt käytössä esimerkiksi datan saralla ja miten sitä voi käyttää paremmin ja miten saada enemmän irti. Joo, kyllä, ehdottomasti just näin. Onko teillä siihen yleisökehitykseen jotain erityistä jaettavaa tässä? Että miten? No, mitäköhän mä nyt tässä kohtaa voisin niin kuin jakaa. No, meillä siis niin kuin, sillä tavalla kyllä iso niin kuin muutos, mikä meillä on niin kuin tapahtunut tai niin kuin muuttaa sitä ja avaa niin kuin mahdollisuuksia, niin on se, että on Tanssintalo avautu ja meidän niin kuin osa toiminnasta siirtyy tavallaan tiloihin, koska siinä on ihan yksinkertaisesti se, että meidän oma studionäyttämö on 75 paikkaa noin, ja sitten jos tehdään Tanssintalon pienemmällä puolella, niin se on noin 200 paikkaa, ja jos ollaan isolla puolella Erkkosalissa, niin se on 700 paikkaa, niin se 70-700, niin siinä on aika iso ero, niin se on tietenkin vaikuttanut myös siihen, että mitä tehdään ja minkälaisia yleisömääriä tavoitellaan tietyillä asioilla, mutta myös sitten ikään kuin se, että oikeasti niin kuin ikään kuin uusia ihmisiä niin kuin tavoittaa niitä meidän uudet ihmiset on jotenkin sillä tavalla. Joo, siitä niin kuin avautuu sellainen uudenlainen niin kuin tavallaan yleisöpohja, jonka puhuttelemista tässä kovasti mietitään ja on niin kuin sitä kehitetty viimeiset pari vuotta. Jatketaan sitä. Kiitos. Entäs Saara, miten teidän kanavat ja strategia-aatokset? No silleen komppailen, että kyllähän se niin kuin resurssien vähyys niin on varmaan kulttuuritoimijoille tuttua, että meilläkin toki niin kuin ihan henkilöstö ja sitten myös niin kuin rahallisesti niin omat kanavat on tosi tärkeät just siksi, kun ei ole niin kuin mahdollisuutta tehdä niin paljon maksettua mainontaa ja markkinointia, että siksi just ne omat niin kuin somekanavat on todella tärkeät tietenkin, ja sitten just tietenkin verkkosivut ja sitten tämä sähköpostimarkkinointi, että se mikä on myös meillä nyt tullut uutena, että uutiskirjalista on aina ollut hyvin tärkeä, on edelleen tietysti ne avainasiakkaat, mutta ehkä just Market Hypen kautta niin on nyt saanut vielä tehokkaammin sen koko lipun ostajien datan käyttöön ja pystynyt kehittämään sitä kautta sitä markkinointia. Viimeksi ehkä siinä viime viikon webinaarissa just sen GDPR:n yhteydessä niin mainitsittekin siitä, että vaikka tietenkin pitää niin kuin toteuttaa GDPR tiukasti ja olla hyvin läpinäkyvä, mutta siellä on silti hirveästi mitä voi tehdä. Että kyllä meillä on niin kuin ihan lisääntynyt tietenkin se kontaktimäärä, mitä nyt hyödynnetään niin kuin ihan valtavasti, kun se ei ole sidottu vaan siihen aktiivisen uutiskirjasuostumuksen antaneisiin. Mutta joo, että aika sama, että omat kanavat on tärkeät ja hyvin digitaalista, että eipä meilläkään niin kuin, sanotaan, että ei printti niin kuin merkittävässä asemassa ole ollut pitkään aikaa, digitaaliset kanavat. Ja myös sen niin kuin datan vuoksi, että somessa, niin kyllä me niin kuin, varsinkin somessa niin hyvin tarkasti niin kuin seurataan sitä dataa ja tehdään sisältösuunnitelmaa sen pohjalta. Se on ehkä myös pienillä resursseilla se datavetoinen on tavallaan myös vähän niin kuin elinehto, että ainakin me niin kuin halutaankin hyvin tarkkaan seurata niitä niin kuin toimenpiteiden vaikuttavuutta, että se mihin sitten käytetään ne vähät resurssit, se on oikeasti tehokasta. Joo, taloudellisesti fiksua. Sitten me puhutaankin myöhemmin vähän tästä niin kuin analytiikasta ja puhuttiinkin viime viikolla siitä, että se, että saa lukuja siitä niin kuin oman työn tuloksista, niin osoittaa myös, että mitä tehtiin oikein, mitä kannattaa jatkaa, missä on petrattavaa ja ihan oikeasti, että mitä euroja tuli taloon sisään, niin sehän on katsottavissa sitten joka päivä vaikka. Kahvikupin ääressä. Ehkä pitää päänsärkylääkettä sen jälkeen, mitä se meille kertoo, mutta aina on hyvä tietää, missä mennään, niin sitten tietää, miten toimia. Hyvä. Siirrytään eteenpäin, ja tämä taas pienenä kertauksena siitä, että datavetoisuuden hyödyistä, ja niitä on tietysti monenlaisia, mutta viime webinaarissa niin kiteytimme
miksi se datavetoisuus kannattaa. Datavetoisuus tai datavetoinen markkinointi on vähän meidän, ei nyt keksitty käsite, mutta tavallaan hyvä kattokäsite sillä, että mistä puhutaan, eli että tulee dataa ja se on hyödynnettävissä ja oikeasti toimii päätöksenteon perustana, tai ainakin niin kuin, että se on siinä mukana matkassa, mutta datavetoisuuden hyödystä sitten niin muutama esimerkki, jotka osaamme itse nähdä ja jotka asiakkaamme myös vahvistavat, niin että se asiakastuntemus kun syvenee, niin siirtyy pois siitä mutusta ja olettamisesta ja tietää oikeasti, että miten se asiakas toimii ja mitä tehoaa. Ja kun näkee sitä asiakasta, niin pystyy myös olemaan niin kuin relevantimpi ja uskottavampi ja osaa viestiä oikeista asioista oikeille ihmisille, eli ei häiritä asiakkaita turhaan, vaan kohdistetaan viestejä, jolloin ne myös pysyy siinä niin kuin remmissä mukana ja haluaa vastaanottaa, koska on tietysti helppoa niin kuin sanoa, että älkää enää lähettäkö, vaikka siinäkin on sitten mahdollisuuksia olla yhteydessä, kun puhuit GDPR:n mahdollisuuksista ja alustan mahdollisuuksista, mutta jos on relevantti, niin vastaanottaja haluaa pysyä uutisten piirissä ja ylläpidetään sillä tavalla sitä lojaliteettia ja osaa sekä ymmärtää vastaanottajaa ja tarjoamaan lisäarvoa ja myös ehkä yllättämään, koska toiveena on tietysti, niin kuin sanoitkin, niin kuin kehittää sitä suhdetta niin, että kävijä, joka on katsonut jotain tiettyä tuotantoa tai käynyt jollakin näyttämöllä katsomassa jotakin, niin että siirtyy myös ehkä toiselle näyttämölle ja siihen suureen saliin ja saadaan lisää ja tuo niin kuin 9 kaveria mukaan, niin sehän on sillä sitten hoidettu, kun sulla oli 70 paikkaa siinä pienimmässä, niin kaikille vaan 9 kaveria mukaan, niin sitten täytät joka tapauksessa ehkä pieni välisteppi siihen väliin, että miten se kävijä kannustaa siihen. Mutta mehän ei haluta myöskään tarjota vaan sitä, että tätä sinä luulet haluavasi, vaan myös niin kuin halutaan yllättää ja kehottaa kokeilemaan jotain uutta, kun halutaan uusia kävijöitä. Mutta pienesti sitten yrittää tönäistä kontakteja ja kannustaa käyttäytymään tietyllä tavalla, ehkä ostamaan aikaisemmin tai ostamaan jotain tiettyä lippua. Näistä hyödyistä ollaan puhuttu ja teillä on käytännön kokemusta nyt tehdä omaa työtänne ja sitten yhtenä työkaluna Market Hype, niin jos Saara, sinä omasta näkökulmastasi haluaisit tästä tai jostain muusta mainita jotakin hyötyä, joka sulla korostuu arjessa? No kyllä se yksi on tietysti se, mistä aiemminkin sanoin, että on se koko data oikeasti tehokkaasti käytössä myös, että se on samassa paikassa, että me myös tuodaan siis ulkopuolelta Market Hypeen dataa, että lähinnä nyt siis esimerkiksi kutsuvieraslistoja, hyvin harvoin nyt on jotain semmoisia niin kuin fyysisiä kyselyitä tai tämän tyyppisiä, mutta nekin pyritään tuomaan, että siellä on sitten muutakin kuin vaan ne lipun ostaneet, niin se on yksi myös tosi hyvä, että sitten oikeasti näkee sitä ristiinvetoa niin kuin kaiken asiakas- ja vastaanottajien niin kuin välillä, että se on ehdottomasti yksi, ja sitten kyllä se niin kuin entistä räätälöidympi viestintä ja se kohdennus on niin kuin, se on niin näppärä tehdä, ja sitten kun se kaikki on siellä samassa paikassa, niin sitä myös pystyy tekemään. Meillä tosiaan, niin kuin mainitsin, kun varmaan monella, niin just uutiskirjelista on ollut ehkä se semmoinen avainasiakkaiden niin kuin kruunun jalokivi, ja se on toki meille edelleen tosi tärkeä, halutaan sitä nyt kasvattaa, mutta itse haluaisin itse asiassa vähän enemmän irti siitä ajatuksesta, että on yksi semmoinen emolista, jolle sitten tuutataan, vaan että yhä niin kuin kohdennetumpaa, että missään viestissä ei ole semmoinen niin kuin massapostitusfiilis, niin se on niin kuin yksi, mitä pyrkii kehittämään, ja tosi kohdennetusti menisi kampanjat niin kuin oikeille kohderyhmille ja segmenteille, ja ei häiritä semmoisia, jotka on jo ostanut lipun tiettyyn tapahtumaan, niin sen tapahtuman mainostamisella. Että tämän tyyppisiä, niin ne on nyt kyllä ihan eri tasolla kuin ennen, kun aiemmin ei sitä oikeastaan ollut, että oli vaan niin kuin se uutiskirjelista. Ja sitten kyllä meillä on niin kuin hyvin paljon kyllä korostuu myös ihan se ajansäästö automatisointien kautta, että se ei ole toki nyt niin linkissä siihen dataan, mutta et kaikki palveluviestien automatisoinnit ja se palvelupolun kehittäminen sitä kautta, että se on myös yksi, mitä nyt
kovasti itseä kiinnostaa ja haluaisi kehittää, että kaikissa viestissä olisi myös se oma tone of voice ja että mikä viesti vaan lähtee siinä niin kuin tavallaan sen asiakaspolun aikana, niin se olisi niin kuin räätälöity ja oikea aikaan kohdennettu, niin sitä kanssa nyt kehitetään ja sitä pystyy tietysti tekemään paljon näppärämmin nyt. Et myös ehkä palvelun parantaminen asiakkaalle on myös yksi niin kuin aspekti. Otetaan Pia tähän väliin, mutta mä mielellään palaan siihen, että siihen kohdentamiseen, miten se niin käytännössä kuulostaa siltä, että no hitsi, nyt me tiedetään, että meillä on tällaisia segmenttejä ja ryhmiä ja näin, ja nyt kaikille pitää niin kuin säveltää niin kuin oma viesti ja kohdentaa ja personoida, niin mutta palataan siihen, että mitä haluaisit korostaa tästä tai muusta. Joo, ei. Tässä on nyt ehkä mun vuoro sitten taas kompata Saaraa, niin kuin, että kyllä mä oon niin kuin kokenut meillä ihan niin kuin täsmälleen samat hyödyt. Että meinasin just niin kuin ottaa esimerkkinä tämän, että jos tekee niin kuin, vaikka niin kuin päättää, että nyt haluan tehdä markkinointiviestin nyt tästä tulevasta esityksestä, niin se, että tavallaan kun rakentaa sieltä hakee, että otanko tämän segmentin ja sitten sen sisältä vaikka ihmiset, jotka on aikaisemmin käyneet katsomassa tämän ja tämän produktion niin, että siellä on mahdollisuus tosiaan myös sulkea pois niitä ihmisiä, joilla on jo lippu ostettuna siihen esitykseen, mitä sä markkinoit, niin se on niin kuin ihan hirveän semmoinen niin kuin hyvä jotenkin, koska tietenkin koko ajan itse miettii niin kuin markkinoinnissa sitä, että kun sitä omaa sähköposti-inboxia katsoo ja se, niin kuin se uutiskirjeiden määrä ja viestien määrä, niin tietenkin yrittäisi hakea siihen sitä niin kuin sopivaa myös semmoista niin kuin frekvenssiä, että millä niin viestejä lähtee, niin siinäkin, ettei tule semmoinen olo, että se on spämmäystä ja se kasvaa, niin kuin sä mainitsit, se halu painaa sitä unsubscribe-nappia, niin siinäkin se niin kuin tavallaan just se, että se ei ole aina ne kaikki samat ihmiset, joille kaikki viestit lähtee, vaan että sitä pystyy vähän niin kuin harventaa sitä viestin väliä sillä, että ei tästä. No meillä tietysti ehkä korostuu, kun niin kuin sanoin, että kun meillä on 8 tai 9 hyvin erilaista teosta vuodessa, niin ei niitä kaikkia tietenkään ole järkevää markkinoida kaikille. Niin mulla sitten tavallaan auttaa tässä se mun oma henkilökohtainen kertynyt data, joka siis tarkoittaa sitä, että mä tiedän, minkälaisia esityksiä meillä on ollut, niin mä pystyn tekemään sitä suunnittelua, että niistä vanhoista tämä ja tämä ja tämä ja tämä on sen tyyppisiä tuotantoja, että niitä yleisöjä tämä tuleva teos voisi puhutella. Ja sitten pystyy käyttämään, se on se, minkä pohjalta mä valitsen sen, että kenelle se vaikka lähtee se viesti. Se on niin kuin tämmöinen esimerkki, että siinä yhdistyy aika monta dataa, mutta kuitenkin niin kuin sen tiedon pohjalta. Te puhutte molemmat myös me-muodossa, mutta haluatteko avata tähän väliin, että te varmaan pääroolissa, onko teillä tiimi tai miten niin kuin sparraatte näitä asioita omassa organisaatiossanne? Miten? No tiimi, paljon sanottu, mutta tässä on sitä vaihtelua myös tapahtuma-alalla, tiimejä on puolikkaita resursseja. Meillä on siis myös viestinnän tuottaja, joka siis myös käyttää Market Hypea ja tekee sitä sähköpostimarkkinointia toki. Ja käydään siis näitä tuloksia läpi lähinnä hänen kanssaan totta kai sit jossain niin kuin isommissa vuosiraporteissa ja näin, niin sitten avainlukuja raportoidaan tietysti eteenpäin niin kuin ihan hallitukselle asti, mutta tietysti eri tasolla sitten. Joo, meillä ei Market Hypea niin kuin markkinointiviestintään käytä kukaan muu kuin minä. Ja aikaisemmin, että kun meillä on itse asiassa myös laitettu meidän uutiskirja samalla tavalla kuin Tanssin talolla, niin lähtee myös tätä nykyään Market Hypen kautta ja meillä on myös semmoista niin kuin kansainvälisille niin kuin tämmöistä niin kuin B2B-viestintää, niin se on nyt myös lähtee niin kuin Market Hypen kautta, mutta tällä hetkellä mä oon se, joka tekee nämä kaikki asiat, että sitten se on enemmän se sparrailu voi olla semmoista, että jos seurataan niin kuin myyntilukuja ja mietitään, että okei, että kenelle, mitä toimia jonkun asian markkinoinniksi voi tehdä, niin sitten se saattaa olla semmoista, että keskustellaan ja heitellään niin kuin ideoita, mutta kyllä se niin kuin on aika lailla, niin kuin, tämä osasto on niin kuin mun vastuulla, että sitten se on niin kuin tämmöiset, että meillä on yleisötyöntekijä, joka itse asiassa tekee myös niin kuin markkinointia, tai meidän yleisötyölliset toimenpiteet on aika viestinnällisiä, niin hänen kanssaan me keskustellaan paljon, että sit se vaikuttaa niin kuin vaikka niin kuin sitten sosiaalisen median viestinnän asioihin, että miten me keskustellaan ja mietitään, että nyt kannattaisi tehdä
Tai voidaan tehdä siis tämmöisiä, niin kuin jos lipputarjouksia vaikka mietitään, niin sitten taas mietitään yhdessä, mutta sitten se taas tulee tänne Market Hype-maailmaan. Joo. Tässä kohtaa, mä palaan kohta siihen lupaamani kysymykseen, en ole unohtanut, mutta asiakastarinoita löytyy myös meidän verkosta ja sitten on meidän Market Hypein asiakastuki, että jos juuttuu, jää kiinni jossain ongelmakohdassa tietysti, jos on jotakin, niin silloin ollaan ripeitä vastaamaan, mutta mekin ollaan puhuttu siitä, että nyt kun miettii ja haluaa kehittää sitä omaa työkalun käyttöä tai näitä niin kuin markkinointiviestinnän suuntia tai muuta, niin siinäkin on mahdollista vähän niin kuin sparrailla, koska meilläkin on paljon kokemusta ja nähdään erilaisia toimijoita, joilla on erityyppisiä haasteita ja voidaan antaa vähän näkökulmaa siihenkin, jos haluaa, mutta asiakastarinoita löytyy myös verkosta, jos haluaa vähän katsoa, että kuka pohtii mitäkin, niin tällä alalla on tietysti usein ihan tervetullutta niin kuin tarttua siihen puhelimeen tai ehdottaa meet-tapaamista, jos jotain kollegalta haluaa jotakin kysyä, että ollaan aika avokätisiä täällä, jos ei ole ihan se niin kuin kovin kilpailija niin kuin omalla tontilla, niin on myös mielenkiintoista seurata vähän eri genreiden toimintatapoja ja näin. Niin semmoinen. Mutta palataan siihen vielä, puhuttiin hyödyistä ja se, että pystyy paremmin kohdentamaan, niin se kuulostaa jotenkin, jos sitä ei ole käytetty ja mullekaan tai ihan tämä arki ei ole niin tuttua, niin kun kohdentaa näitä viestejä, niin mitä tarkalleen se sulle merkitsee ja millä tavalla se auttaa sinua? No me tehdään ehkä just sen vuoksi, kun meillä ei ihan kaikkea niin kuin dataa ole käytössä, niin se on se yksi meidän niin kuin kehityskohde sitten vielä, että pystyttäisiin sen, niin kuin aidosti sen asiakasprofiloinnin kautta rakentaa niitä segmenttejä, mutta nyt me tehdään sitä hyvin paljon sit niin kuin ostotapahtumiin perustuen, että just sitä, että pystytään sortteeraamaan vaikka niin kuin suuren näyttämön versus pienemmän näyttämön ostajia ja sitten niinku kausiajattelua hyvin paljon, että tämmöisiä niinku early bird-ryhmiä niinku ostokäyttäytymisen perusteella niin esimerkiksi luodaan, tai just että sen ostoajan mukaan esimerkiksi kohdennuksia tehdään ja sitten just se pyritään hakemaan semmoista vähän niinku, just niin kuin Piakin mainitsi, että tapahtumien profiloinnin kautta erilaisia kohderyhmiä, tämän tyyppistä työtä. Ja sitten ehkä en nyt mitään niin kuin mielettömiä numerisia tuloksia voi sinällään ehkä vielä sanoa, mutta että kyllä meillä on siis viestin avausprosentit on noussut jonkin verran ja sitten niin kuin peruuttajien määrä, niin sanotaan, että se on niin kuin aika hyvinkin pieni. Että silleen tuntuu, että ollaan niin kuin oikealla polulla sen suhteen, että se näkyy myös ihan niissä niin kuin mittareissa. Joo. Ja sinä taisit mainita, että siinä kun kirjoittaa sitä yhtä viestiä, niin voi myös niin kuin ohjelmoida sen viestin sisällä, että nyt tämä mukkula tulee näkyville. Ei ole. Mä oon miettinyt, mä tiedän sen, mä aina mietin sitä ominaisuutta. Ja sitten mä oon niin ihan silleen, että meillä ei ole ihan niin kuin vielä tavallaan se, että mä enemmän teen sitä, että mä ihan koko viestiä saatan räästälöidä. Että en ole käyttänyt sitä, vaikka se mua houkuttelee aina, että tämä olisi kiinnostavaa, että mitä se niin kuin voisi tarkoittaa, että joku vie osaa niin uutiskirjeestä ei menisikaan kaikille, vaan menisi osalle. Niin en ole päässyt niin pitkälle näissä. On hieno säännössä. Niin, että tässä tietysti löytää niitä omia tapoja, että jos haluan sitä kokonaista viestiä koko tyylillä jotenkin kohdistaa tietylle vastaanottajalle, mutta sitten jos taidettiin mainita tuossa edellisessä webinaarissakin, että jos on vaikka joku kampanja etulähdössä, niin haluaa, että se tulee näkyville vain niille, jotka eivät ole vielä ostaneet sitä kyseistä lippua, niin että se ei ole tylsä niille, jotka tunnollisesti ovat ostaneet ajoissa ja täytyen hintaan, koska muuten sillä saattaa olla ikäviä vaikutuksia sitten pidemmän seuraavassa myyntitempuksessa ja näin. Mutta näitä mahdollisuuksia on, mutta hyvä niin kuin kuulla vähän, miten te... Joo, että tavallaan on käytetty sitä, mutta vähän eri välineillä. Joo, ymmärrän. Hyvä. Hyödystä voi toivon mukaan puhua vielä pitkään, mutta jos jatketaan, kun me vähän päästiin siihen niin kuin itse työkalun käyttöön, niin mä ajattelin kiteyttää tähän vähän, että mikä se niin kuin, käytännössä tarkoittaa, ja sitten voitte valottaa vähän, että mitä se teillä, miltä se näyttäytyy teillä, ehkä vähän samanlaiselta, mutta korostatte mitä korostatte, mutta Market Hypeissa, kun on näitä työkaluja, niin tietysti tarjotaan tämmöistä niin kuin testiaikaa, että voi kokeilla, että miten tämä istuu meillä, ja sitten ehkä huomataan, että
että tämä saattaa korvata useitakin työkaluja, koska keskiössä on sähköpostityökalu ja tekstariviestintä, mutta sähköpostityökalu nyt useimmilla on uutiskirjan lähettämisessä ja niin poispäin niin tärkeä asia. Ja tässä nyt kun se puhuu sen datan kanssa, niin pystyy oikeasti niin kuin, toimimaan aidon oikeasti datavetoisesti. Mutta joka tapauksessa niin itse kunkin miettii, että mitä työkaluja on käytössä ja mitä hyötyä tästä olisi, kun päätetään lähteä meidän alustalle mukaan ensin kokeilemaan ja sitten toivon mukaan käyttämään, niin me järjestämme 2 tämmöistä onboarding workshopia, eli käydään ihan tuodaan se data, pestään se ja katsotaan niistä lähtökohdista, että miten se oma alusta rakennetaan, mutta niillä perusmukkuloilla, mitkä ovat räätälöity tapahtuma-alalle, niin siellä on paljon tunnistettavia elementtejä, kuten niin valmiita segmenttityyppejä ja ylipäätään mistä puhutaan, että tuotannoista, tapahtumista, kausista, lipputyypeistä ja bundle-lipuista ja niin poispäin. Niin tämä on semmoinen niin elämysalalle, tapahtuma-alalle, lippua myyville semmoinen tuttu ympäristö. Ja meillä on monta myös museokäyttäjää. Et siellä tämä online-varausjärjestelmä on vahvistumassa, niin myös siitä lähtökohdasta, vaikka se ostohetki olisi aika lähellä sitä itse käyntiä. Joka tapauksessa pari onboarding workshopia, tai jos tarvitsee lisää, niin totta kai se järjestyy. Ja silloin se niin kuin, käyttöönotto tapahtuu. Ennen sitä niin se data on kerätty ja kuten mainitsin, niin se pestään ja tulee samaan paikkaan ja on katsottavissa ja se rikastetaan ja se pysyy ajan tasalla joka päivä lipunmyyntijärjestelmästä ja sitten viikoittain tämän muun datan osalta, että me seuraamme niitä kontakteja, vaikka he eivät asioisi käyttäjälle. Ja sitten on se GDPR-hyöty ja sitten ne työkalut on valmiita käytettäväksi. Ja analytiikka on siellä joka tunti katsottavissa ja itse päättää siitä rytmistä, että miten ja mitä haluaa seurata ja tietysti mieluiten rakentaa semmoista seurantapolkua, että näkee myös muutoksia. Ja asiakastuki pyörii sitten ja saadaan ohjausta ja voi miettiä meidän raporttiemme ja havaintojemme pohjalta myös, että miten suhtautua siihen omaan tekemiseen. Näin niin kuin ainakin se teoreettinen kehys, mutta mitä se vaati niin kuin teiltä, että pääsitte aloittamaan? Nyt mä en muista, kuka aloitti viimeksi, mutta ehkä Pia, haluatko tällä kertaa avata vähän, että mitä se vaati ennen kuin pääsi tähän maailmaan? Joo, ei se siinä oli niin kuin, mä koin sen itse asiassa aika helppona sen siirtymän, tai silleen, että kun mulle pidettiin tavallaan niin kuin pitchaus, niin mä olin niin kuin oikeastaan sen pohjalta niin kuin aika silleen, että kyllä, minä haluan tämän, koska se niin kuin jotenkin loksautti mulla niin kuin tavallaan välittömästi jotenkin sen, niin kuin, että mitä niin kuin, että sitten niin kuin aukesi tavallaan se niin kuin horisontti niistä niin kuin mahdollisuuksista, että mitä ei ole. Et sanotaan näin, että meillä niin kuin tavallaan ensimmäinen horisontti aukesi siinä vaiheessa, kun me vaihdettiin lipunmyyntijärjestelmään, joka on nyt tämä niin kuin jaettu, mitä me käytetään tuolla kaapelitehtaalla tanssitoimijat. Mutta siinä niin kuin tavallaan siellä oli niin kuin mahdollisuus päästä käsiksi jo aika lailla moneen dataan, mutta se oli työlästä, niin kuin työlämpää, että siellä oli paljon enemmän semmoista, että pitäisi itse räätälöidä ja itse miettiä ja itse rakentaa, niin sitten tavallaan niin kuin se market hypein siirtyminen oli, niin kuin, se oli helpompi sen takia, kun oli jo se kokemus siitä uudesta lipunmyyntijärjestelmästä ja että mikä siellä voisi olla mahdollista, jos niin kuin olisi, niin kuin se olisi helpompaa. Tämä niin kuin liittyy siihen, mitä sanoit alussa siitä, että sen käyttäminen pitää olla helppoa, niin sitten mä niin kuin näin sen heti, että okei, nyt tästä tulee se, että milloin se tulee helpoksi. Että nimenomaan arvostin niin kuin tosi paljon sitä, että siellä on niitä valmiita asioita ja että se sähköposti niin kuin editointityökalu on helppokäyttöinen, koska siitä tulee just nämä Saaran mainitsema niin kuin se niin kuin ihan ajankäytölliset niin kuin edut siitä, että just kaikkien niin kuin automaatioviestien rakentaminen on niin kuin mahdollista tehdä nopeasti ja helposti ja niin kuin editoida tyylikkäästi ja niin kuin kaikkea tämmöistä, että se, niin kuin se tasonosto oli niin kuin selkeä, että näki sen heti, että aha, tässä tulee tapahtumaan näin. Niin mä jotenkin koin sen tavallaan, että sen datan siirtämisen ja jotenkin siinä oli semmoisia muutamia vaan, että hoksassa ajatella, että aha, täällä pitää ajatella tätä näin päin.
eikä näin. Mä mietin, että mitä ne on, mutta joku se semmoinen, niin kuin, että aina on semmoisia uusia logiikoita, että aha, että okei, kun täällä sanotaan tuotanto, niin se tarkoittaa tätä. Ja itse asiassa niin kuin, niin kuin, jotkut kontaktit löytyykin tämmöistä logiikkareittiä kuin jossain mun toisessa järjestelmässä, se on vähän toinen. Mutta ne on enemmän vaan semmoisia, niin että pitää niin kuin sovittaa, että aha, että täällä toimii tämmöinen logiikka. Ja osittain sitä voi nimetä itse, että ne paremmin Kyllä, niin että siinä on niinku, vai oikein, mulla on siis, mä rupesin puhua, niin mulla on sellainen mielikuva jostain, mutta nyt mä en muista, mikä sen tarkka esimerkki oli, että mikä mun piti olla tämmöinen, että aha, että okei, ei näin, vaan näin, ja sitten kaikki oli sen jälkeen ihan selvää, että on vaan tämmöisiä niinku säätömomentteja, ja sitten sen jälkeen se niinku, että enemmän vaan niinku toivoisi just, että olisi vähän enemmän sitä aikaa, että voisi niinku tutkia just, että onko meidän segmentoinnilla tehtävissä vielä jotenkin erilaisia asioita. Et meillä helpotti myös sitä, että me oltiin älytty rakentaa meidän sinne lippuun myyntitapahtumiin esimerkiksi niin kuin tämmöisiä tunnisteita niin kuin tapahtumille, jotka on siis tämmöisiä just liittyen, että onko erkkosali, onko pannuhalli, onko se meidän festivaaliesitys, onko se joku. Että tämmöisiä, niin sitten tavallaan kun ne kaikki tiedot siirtyy myös Market Hypen puolelle, niin ne on meille niin kuin kans tosi keskeisiä niin kuin segmentoinnin perusteita, just tämä, että missä tilassa yleisö on käynyt, koska meillä näkyy, että siinä on selkeä ero. Niin tavallaan semmoinen asia oli jo siellä onneksi niin kuin tehtynä sinne niin kuin lipunmyyntijärjestelmään, joka sitten helpotti myös entisestään sitä käsittelyä. Ja kun puhut siitä ajasta ja niistä resursseista, niin tässä kohtaahan ei ole myöskään semmoinen, että off ja on, ja niin kuin, ei mistään, niin kuin, että yhtäkkiä kaikki samalla, että se data kertyy ja voi käyttää niitä segmenttejä, mutta sitten niin kuin ajan myötä oppia niin kuin käyttämään, hyödyntämään, myös katsoa taaksepäin ja sitten ottaa niin kuin enemmän ja enemmän haltuun, kun tietyt asiat tulevat osaksi rutiinia, niin sitten voi niinku laajentaa. Kyllä. Mutta se on siellä käytettävissä, mutta kaikkihan voi niinku porrastaa tietysti myös. Mä luulen, että sä olit samalla linjoilla, Saara, kun puhuttiin tuosta aiemminkin. Mutta miten teillä, onko jotain mainittavaa tästä joko onboardingista tai arjesta, että miten työkalu on esillä jonain tyypillisenä keskiviikkona sulla? Niin, ainahan se uuden järjestelmän käyttöönotto niin omanlaisensa projekti. Meillä oli tietysti se etu myös, kun ei ollut mitään hirmu pitkää historiaa takana. Niin mutta ehkä se, mikä niin kuin vinkkinäkin, että mikä me tehtiin siinä, että se oli niin kuin osa sitä projektia, että käytiin just läpi tietenkin kaikki ne eri datalähteet ja ylipäätään se meidän data ja sitten myös samalla niin kuin ne tietosuojaselosteet ja GDPR-asiat. Me otettiin siinä samalla semmoinen tsekki. Ja se oli hirveän hyvä ja ehkä semmoisena vinkkinä, että se varmaan kannattaakin, että sitten samalla niin kuin linjaa kaikki ja katsoo, että onko ne nyt niin kuin yhteneväiset tämän uuden järjestelmän kanssa. Että me tehtiin siitä semmoinen vähän isompikin projekti silloin siitä käyttöönotosta sitä kautta. Joo. Suunnitelma on aina hyvä ja että niin kuin valitsee, että mistä aloittaa. Ja siinäkin voi meidän asiakastoimen kanssa vähän puhua siitä, että mikä olisi hyvä semmoinen steppi, että mistä aloittaa, josta kertyy itselleen hyödyllistä tietoa ja sitten voi laajentaa. Kiitos. Tästä tuli paljon semmoisia hyödyllisiä vinkkejä. Onko meillä chatissa, do we have any comments or questions we need to note in the... Pitää muistaa, I have to remember to change the language and not try to inquire like this and you have no idea what I'm talking about. Talking to my colleagues in Finland here. Siirrytään eteenpäin ja muutamia vinkkejä tulikin tässä jo ja pohdinnoiksi vähän sitä toistoa viime viikolta myös, mitä voisi itse miettiä sen oma, että mitä dataa on nyt tällä hetkellä, kun miettii, että askel kerrallaan, niin missä ollaan juuri tällä hetkellä ja mitä halutaan, mihin pyritään ja jotta sinne pääsee, niin mitä dataa tarvitsee ja onko se saatavilla nyt ja missä. Saako sen eteensä katsottavaksi ja mitä havaintoja siitä kertyy ja niin poispäin, niin paljon pystyy jo tekemään niin kuin olemassa olevilla työkaluilla. Ja tietysti jos tarvitsee jotain apua, niin täällä ollaan, mutta tuleeko mieleen muita vinkkejä nyt kun miettii? Ilmeisesti jakaumaa oli aika niin kuin tasaista, kun meillä oli se yleisökysymys, niin oletan, että tässä on kuitenkin NS-huoneessa sellaisia, jotka nyt aloittavat matkaa ehkä niin kuin vähän taaemmalta kuin missä olette nyt tällä hetkellä, niin mitä suosittelisitte matkaevääksi?
No ehkä se, mikä itse ainakin niin kuin vähän myös helpottaa, että niin kuin ei vaan ehkä nyt tässä market hypen tai sähköpostimarkkinoinnin piirissä, mutta ylipäätään sen datan hallinnassa, että jotenkin myös vähän sille palastelee, ettei yritä niin kuin seurata kaikkea heti, että koska sitä dataahan on niin valtavasti, että sinne voi niin kuin myös vähän hukkua. Ja sit se on hirveän innostavaa, mutta että aika selväksi tekee itselle ehkä ne niin kuin päämittarit, mitä aidosti seuraa ja sille pitkäjänteisesti ja sitten vaikka niin kuin 1-2 kehityskohdetta niin kuin vuositasolla, niin se on jo aika paljon, että sitä voi niin kuin lisätä. Mutta muuten, kun on verkkosivuanalytiikkaa ja someanalytiikkaa ja sitten on niin kuin lipunosta ja asiakasdataa, niin siinä on niin kuin sit paljon, että fokusoi tosi hyvin sen, mikä on itselle niin kuin aidosti merkityksellisesti tärkeää ja sitten seuraa sitä ja sitten vähän lisää. Ei kaikkea tuon kiireinen olohan johtuu usein siitä, että niinku, mitä kuvittelee, että tulisi ja pitäisi tehdä. Mutta tavallaan, että jos fokusoi ja miettii, ottaa asia kerrallaan ja luottaa siihen, että se data kyllä löytyy sieltä ja voi niinku valita tarkastelun näkökulmansa. Aika rientää. Onpa kiva jutella teidän kanssanne. Kiitos. Tämmöisiä kysymyksiä olisi varmaan huromykkä tahansa. Tämmöinen pieni vinkki myös tähän loppuun. Mehän tehdään myös havaintoja ostodatasta, kun meille kertyy asiakkaiden dataa. Tietysti niin, että tarkastelemme asioita niin kuin aggregoidusti ja anonyymisti ja näin, mutta mehän saadaan niin kuin myös tietoutta yleisökäyttäytymisestä ja mekin valitaan usein tällaisia erilaisia tarkastelunäkökulmia itsellemme ja tuore raportti on tehty nyt aiheesta pick up time eli noutoaika, se aika niin oston ja tapahtuman välillä. Ja miksi sitä analysoidaan on eri syitä siihen, että haluaa ennustaa sitä lipunmyyntiään ja suunnitella markkinointia tehommaksi ja parantaa kassavirtaa ja niin poispäin. Meillä on laaja otanta tässä raportissa ja siihen voi tutustua kokonaisuudessaan verkkosivuillamme. Keräsin tähän materiaaliin myös vähän niin kuin havaintoja genrekohtaisesti, että kuka ostaa milloin, minkälaisia keskimääriä me pystytään tunnistamaan nyt nimenomaan, kun katsotaan tätä noutoaika-asiaa. Ja siihen on kerätty myös genrekohtaisesti, että mikä on se keskiarvo per genre. Ja tähän niin kuin voisi miettiä, että no mitä tämä voisi kertoa itselleen niin kuin market hype tai minkä tahansa työkalun käyttäjänä, että miten se meidän oma asiakaskuntamme käyttäytyy. Ja suosittelen nyt vaikka muuttamaan tarkastelukohtia ei niinkään genrekohtaisesti, koska edustaa sitä omaa, ellei ole kulttuuritalo, jolla on eri genreitä, mutta joka tapauksessa niin voisi vaihtaa niin kuin tarkastelunäkökulmiksi vaikka omat segmentit, ettei me taaskaan puhuta siitä yleisöstä, ja halutaan, että aikaistaa yleisön ostoja, vaan katsoa, että kuka ostaa milloinkin ja kenelle kannattaa se pick-up timeen niin kun kohdistuva viesti sitten kohdistaa, että mistä kannattaa tarjota vaikka jotain early bird-etuja. Ehkä kannattaa tarjota niille, jotka jo ostavat ajoissa, vaan mieluummin kohdistaa niille, jotka ostavat hyvin lähellä sitä tapahtuma-ajankohtaa. Yhtenä esimerkkinä muun muassa tässä, miten voi katsoa, että mitä data meille kertoo ja miten asiakkaiden käyttäytymistä voisi muuttaa haluttuun suuntaan hyvillä kannustuksen sanoilla tai viesteillä. Tämä oli tässä tältä erää. Oliko Matildalla, Karoliinalla jotain viestittävää? We have a question. Do you take advantage of customer data enrichment in any way? I'm guessing to enrichment. Tämä oli tämä siis rikastaminen, tavallaan se muu data, joka tulee. Eli jos teille kertyisi niin kuin nimi ja vaikka puhelinnumero, niin saatte myös osoitetietoja ja muuta tämmöistä niin kuin profilointia. Ja lifestyle data teillä ei ehkä ole vielä käytössä, se antaa vielä laajemman kuvan. Haluatteko tästä mainita? No tämähän oli itselle nyt ihan tässä vasta jonkin aikaa sitten tuli niin kuin Suomeen tämä ominaisuus, sitä ei ole aiemmin ollut. Et mekin täällä niin kuin silleen sormet kihisteet pääsee sitä tutkimaan, että sitä ei ole aiemmin ollut. Ja sitten
ainakin meillä se on vielä suht vähäistä. Esimerkiksi kun ei kysytä lippuostoasiaketietoja, niin viimeksi katsoin, niin niitä ei ihan hirveästi siellä vielä ollut. Joo. Ja me ainakin puhuttiin siitä, että tästä olisi hyvä istua, ottaa oma sessio, että katsoa, mitä siitä saisi irti, niin se on niin kuin tulollaan. Ja nyt on tulossa myös uusi kyselytoiminto, joka sitten antaa sitä mielipidedataa sen ostodatan kylkeen, niin sitäkin meillä on. Tämä on tämmöinen eikä toisin sanoen, että ei ihan hirveästi vielä. Et sanotaan, että jos olisi sellainen, että toiminta olisi niin kuin valtakunnallista, mutta kun meilläkin on niin Helsingin sisällä suurin osa yleisöistä, niin sitten tavallaan ei ole semmoista, että käyttäisi vaikka sitä osoitetietoa sen kautta, että markkinoisi joitain asioita Tampereella asuville. Niin se ei ole niin kuin meidän niin kuin siinä kontaktimäärissä ei ole vielä ollut kauhean hyödyllinen asia. Että osittain teillä on eroja siinä, että mitä tarvii, ja sitten se, että mikä on se kehityspolku, että mitä herkkuja vielä. Hyvä. Tässä kaikki tältä erää, ja kello on nyt 10 täällä Suomessa, ja kiitos teille molemmille. Oli todella mielenkiintoista oikein kuulla näkökulmia, ja sitten toivon mukaan hyötyä myös meidän seuraajille. Tulevia tapahtumia sitten, niistä tiedotetaan somessa, niin seuratkaa meitä siellä. Jos kaipaatte apua tähän datavetoiseen matkaan, niin demonkin voi tilata meiltä. Eli kiitokset teille, kiitos kaikille osallistujille. A big thank you to Matilda and Carolina for backing me up here, providing technical and moral support. Thank you, have a good weekend. Kiitos kaikille, hyvää viikonloppua.